Tori, Lars Tuppi täällä, terve. Ja lähdenkin nyt tekemään tämmöstä vaihtoehtoista kauppakassivideoa niin täältä City Marketin pahanolta. Ja täällä sitä ollaan ja pyöriskellään, pitää lähteä tuonne ruokaosastolle tästä haahuomaan. Niin. Tätä onkin pitkään odotettu, että milloin tulee jotain muuta kuin pelkkää Lidliä aina vaan. Nyt sitä suoraan. Joo, lähdetäänpäs kahtumaan, että mitä sieltä oikein. Mähän jo silloin aikoinaan tuossa puhuin sitä hommaa, että pitäisi lähteä tekemään verrokkikassi vähän niin kuin City Marketista ja Prismasta, kun aina sitä Lidlistä vaan. Mutta kun ei ole uskoltanut, ei ole. Sen verran pitää aina olla tiukalla kukkaron nyörit. Mutta lähdetään kahtoon. Kyllä tämä vähän semmoinen järkytys oli tämä kuitin loppusumma. Mä sitä voin tuossa käydä sitten vähän sen läpi tuossa lopussa. Mutta kuitenkin, niin oliko se järkytys hyvässä vai pahassa? Sitähän ei voi tietää. Pirkka jääsalaattia. Tässä on sellainen tilanne, että antaa tuon kupin olla tuolla, niin ei totuus unohdu. Nyt oli sen verran, vaikka meni rahaa, niin ei tullut kuin parit kassit tässä, niin ei tarvii raivata tätä tilaa tänne. No joo. Sitten oli suippopaprika, kotimaisia tällaisia. Salaattia tulee vähän liian vähän aina ostettua, että sitä pitäisi enempi kyllä ostaa. Tästä pussista ei näy läpi mitä täällä on, mutta mä voin kertoa, että täällä on avomaan kurkku. 1,25 oli hinta. Kattokaa, kun mulla on tuossa väkiviinaetikkaa, niin mä viime kesänä muistaakseen tein niitä semmosia viipalekurkkuja, niin nää ostin nyt sitä varten, kun nää siinä laarissa osuu vastaan. Kyllä siinä olikin monenlaista tarviketta. Kyllä täällä monenlaista herkkua on kertaa kaikkiaan. Ei sitä voi lähteä kiistämään, että kyllähän tuolla City Marketissa ja Prismassa, niin kyllä siellä on niin isot ne valikoimat. Että siellä nehän saisi menemään koko tili, jos siellä vaan niin ottaisi kaikkea, mikä niin aina tuntuisi hyvältä. Keijut oli voitehet loppu, niin niitähän piti ottaa. Yksi puteelillinen, tuommoinen pikkuinen vaan. Sitten pakastelaarilta tarttu, niin aina pitää kylmäkassi olla pakastetuotteita, niin näitä Pirkan kalapuikkoja. Näistä mä tykkään, että nämä on kalapuikoista niin parhaita, vaikka ei enää olekaan vilekalapuikkoja, mutta täällä ei ole mitään semmosia kovia semmosia ruodonpätkiä ynnä muuta. Niin. Nuo pirkat on kyllä tosissaan parhaita. Mä nyt yritin ostaa vähän sillä tavalla, että niin kuin vähän samantyyppisiä kuin aina Lidlistäkin. Mutta toki on hankala ja hintoja ei voi vertailla, koska tuotteet on kuitenkin erilaisia. Kurkkua otettiin yksi kappale, sitä on vähän entistäänkin tuolla vielä jäljellä, mutta siitä huolimatta. Tytöille lauantai-makkaraa, ne tykkää tämmöisestä lauantai-jauhosta. Ja tossa on otettava sitä, mikä kaupaksi menee, ei jää pilaantumaan tuonne kaapioon. Naudan jauhelihaa 10%, ei raskinut ostaa kuin yhden paketin. Se ei hirveä iso se ero, hintaero ole siihen Lidlin systeemiin, mutta kun on paljon tuotteita ja vähän on kaikissa eroa, niin sitten sitä rupeaa tulemaan. Punajuuri, salaatti, pirkka, ole tarkka, ota pirkka, sehän on se vanha mainoslogan. Mummoja otettiin 2 pussia tuonne pakasteeseen. Pannaan tuonne noin soodarinnikonneen nievumme. No, ei niitä vaikea, ne on sinne saa. Sitten otin vertauksen vuoksi tämmösiä pirkkapitsoja, siinä on kinkku ja jauhelihaa. 555 grammaa, yhteensä 2 kappaletta. Hiiloksen rillimakkaraa. Näissä on kyllä kans hinta noussut. Nämähän oli aikaisemmin maksu sillain tyyliin jotain sen verran, mitä se rilli maksaa nykyään. Eli jotain 1,5 euroa, mutta nythän nämä rupeaa monessa paikassa olemaan lähes 3 euroa paketti. Mutta niin kuin videolla sanoin siinä yhdellä, niin on parhaita jauhomakkaroita kyllä.
sitten laktoositon kevytmaitojuomaa, yksi purkki, paljon arkiraijuustoa, sitä pitää suoha välillä tuommoistakin. Ja sitten otin loputon kermajuustoa, siellä olisi ollut kyllä varmaan niitä pirkkajuustoja ja näitä, mutta nämä oli siinä yhdessä houkutuslaarissa siinä lihatiskiä vastapäätä, niin otin tuommoista. Pitäisi kermajuuston syöntiä vähän vähentää. Mullahan oli tuossa paha kolesteroli, niin siellä terveystarkastuksessa niin se oli 4. Että se on vähän siinä liipasimella. Se oli 5 vuotta sitten 3,8, mutta hyvät kolesterolit oli vain 1,6. Että ne oli kyllä vihreällä kirkkaasti. Parannusta on tullut. Ja siihen pitääkin sanoa, että mä ostin viimeksi sitä tuosta S-Marketilta sitä vaaleanvihreä kantista voita, mutta on se niin luokattoma eri huonon makusta verrattuna tähän, että pakko oli siirtyä takaisin tähän vihreä kantiseen. Ei voi mitään. No sitten siinä oli ensimmäinen kassi ja sitten toinen kassi. Lihatiski ohi ei voi kulkea. Kato, se on silloin se juttu, että se on ainut oikeastaan mikä niin kuin Lidlissä on huono puoli, että vaikka siellä on paistopiste, niin siellä pitäisi olla semmoinen lihatiski, mistä saa lämpötiskin tuotteita. Joo. Broilerin koko grilli. Ne oli niin rapeanahkaisen ja kuorisen näköistä, ne oli pakko ottaa, mutta hintaa 10. Näitähän on joskus saanut 6 eurolla, kun sattuu tarjouskohdalle. Ai että, tulee niin lämmin hyvää tuoksua. Ja sitten tämmönen oli kans pakko ottaa sitä tiskistä. Mä en tiedä, näkyykö tää siinä videolla, se ei varmaan tarkenna, kun mä lukihin ton tarkennuksen. Niin wokkipuffetti. 6,5 euroa. Siellä on jotain tommoista naudanlihaa ja wokkia ja vähän sen. Pitää syödä tässä ennen töihin lähtöä. Testiin vaan. Sitten oli tarjous tämmöstä varhaiskaalia, piti sanoa, ei tarjouskaalia, vaan varhais, mutta 1,69, ei tämä nyt hirveän kallista ollut, että niin tämä on semmoista pehmeitä verrattuna siihen jo vähän pikkusen varastossa olleeseen, mitä talvella saa, niin tästä on hyvä tehdä salaattia tuon paprika ja kurkun kanssa. Juu. No, perinteistä puikulaleipää. Tätäkään ei muuten Lidlistä saa tätä 9-päkkiä, vaan siellä on ainoastaan niitä 6-päkkiä. Se oli pehmeetä ja tuore. Mukulat tykkää täällä, kun mä oon töissä, niin keitellä näitä mamaa nuudelseita, tai välillä mikrossakin tekevät, niin niitä pitää olla tuolla kaapissa, että saavat välipalaa. Ne ovat kyllä nykyään ruvenneet paistamaan jo kananmuniakin pannulla hyvin ansiokkaasti. Että Niin se on ihan hyvä juttu sinällään. Olen kyllä aina sanonut, että sitten pitää tarkkaan muistaa, että levyt on pois päältä, kun lopettaa paistamisen. Ja sitten otin heille, kun viikonloppu alkaen on tuossa, niin kummallekin näitä Lion suklaapatukoita. Näitähän sai silloin joku, minä olin pienmukula itsekin, niin että ne oli hyviä. Muistan. Sitten sieltä Lidlin myyjästä tuli se leivän paahdin, niin nyt on näitä tämmöisiä paahtoleipiä siinä mukava paistella. Tää on kuitu, runsas kuitune. Ei oo sitä pelkkää vehnäpullaa. Se ei sovi mulle. Noita on ihan kivaa syyä. Ja sitten, mutta tämä on sitä vehnäpullaa sitten nimenomaan, mikä ei sovi mulle, mutta kun pitkästä aikaa otin niin ruutin juustosämpylöitä. Jotenkin rupes vaan niin tekemään mie. Siellä on niin paljon sitä houkutusta, tiedättekö, että kun sä kävelet ja se oikein tuore se leivän tuoksu, kun se tulee siinä, niin mutta kun tekisi mieli ostaa niitä pienviljelijöiden niitä leipiä, mutta kun ne on niin hirveän kalliita, että ei vaan raaski. Ajatelkaa joku oikein uunilämmin kauraleipä, niin siihen vihreä kantista oivaringia ja juustoa päälle. Niin. Sitten otin näitä K-menun voileipäkeksiä, ne Lidlin manit oli loppu. Ne mä oon todennut parhaaksi, mutta en mä voi sanoa, kun mä en muistaakseni tiedä, miltä nämä maistuu, niin täytyy sitten jossain vaiheessa kommentoida. Ja viimeisenä tuotteena, näissä busseissa ei ole, mitä mä aina esittelen, niin näissä ei ole savuketuotteita eikä näitä alkoholijuomia, että nämä on pelkästään näitä aina sitten. Niin kuittihinnassa on ne, mitä tässä niin kun näkyy, jos se erikseen on ilmoitettu jotain jo syötyä karamellipatukkata. Parhaisperunoita ruotsalaisia. Nämä oli kyllä halpoja, 2,49 kiloa, ihan hyvän kokoisia, kun vähän valakkas siitä, niin ei tarvinnut niitä kaikkein pienimpiä ottaa. Niin 2,14 euroa tämmönen kattilallisen kokoinen pussukka. Niin. Ja sitten, hei, ei ollutkaan viimeinen tuote vielä. Mä laitoin tuonne syrjään, kun ei tuonne kassiin saanut mahtumaan. Niin. Nyt kun on kesää kumminkin keleistä huolimatta, niin
ostin tämmösen näin, mutta nämä on kalliita. Nämä tämmöset nostaa kauppakassin hintaa kyllä älyttömästi, että ei pitäisi pysyä vaan loitolla kaikista tämmöisistä, mutta täällä on niin kuin possun grillipihvi, sitten on kanaan paistinleikettä ja possun kasler-siivua tuossa. Yksi kilo on yhteispaino tälle. Että mä en tiedä, onko tää kallista vai halpaa, sitä on vaikea sanoa. Tämmösiähän on Lidlissäkin myynnissä, mutta mihin mä se kuitin laitoin. Tänne se meni. Elikkä tuota, kaksi kassillista ruokaa sai tuota tällä rahanalla ja ruokaostokset 93,35. En tiedä näkyykö siinä. Mä nyt en sitä rupea erikseen tuossa esittelemään, mutta nämä kaikki tuotteet mitä pöydällä näkyy. Tuo pirkkapizza niin 5,15 €. Mä ajattelin, kun siinä ei ollut hintakylttiä silleen, että se on pakko olla joku 3,5 €. Eli Lidlistä jos ostaa niitä kahden päkkejä, niin nehän maksaa joku 4 €. Voi olla pikkusen nykyään enemmänkin, en muista, mutta niissä on kyllä enemmän tavaraa. Ja mitä tästä sitten muuta voisi käydä läpi, niin tuo kana oli 10, tuo rillattu. Ja sitten tuo grilliboksi, niin sehän nosti hintaa. Se käy vähän äkkiä tässä läpi vielä, ettei tule liian pitkä video. Että kun on vaikeeta. Mummon perunat 1,39. Minusta nuo on euron tuolla muualla. Kalapuikot 2,35. Ruispuikulat 2 €. Atria lauantaimakkara 1,49. Sekin oli minusta kalliimpaa. Pirkka grillipaletti 12,95. Eli 13 € maksoi tämä näin. Joo. Mutta tämmösiä systeemeitä nyt sitten tähän hommaan ja tuota mä katsoin, jos mä saan tämän julkaistua ennen sitä arvontavideoa. Arvonta suoritetaan tosiaan mä tänään kun tuun töistä, niin 12 aikaa otan printin siitä niistä äänestäjistä tai osallistujista ja sitten viikonloppuna niin mahdollisesti lauantaina teen sen arpomisvideon, että onnea sinne vaan kaikille, jotka olette osallistuneet ja muistakahan tulla sitten seuraamaan sitä tulosarvontajuttua, siitä tulee. Se on sellainen erilainen. Ja näin. Voi olla, että kuvaan videon testaan noista kanasta ja sitten tuosta vokkihommasta, mutta siitä erillinen video. Oikein paljon kiitoksia kaikille kahtojille ja menkää kaupoille, jos rahat riittää. Sitten pitää Prisma-kassi vielä tehdä tuossa, mutta sitä ennen pitää varmaan käydä Lidlissä jonkun kerran, että jää niinku rahnaa säästöön. No niin, hei!